ääntä. Tai no ei oo. What? Kello on... Mitäs tänään on? Kello tulee 12. No on se vielä sitten aamu. Tänään on maanantai ja tänään on viimeiset treenit ennen näytöksiä. Meillä on tänä viikonloppuna näytökset. Ja apua! Musta tuntuu, että joulukuu tuli jostain syystä tosi nopeasti. Marraskuu vaan hujahti ohi. Ja sitten jotenkin tää loppukausi tanssin osalta ja mun opetuksien osalta, niin mulla on koko ajan ollut semmonen tunne, että aika ei riitä. Että nää on mennyt tosi nopeasti nää viikot ja treenit ohi. Ja nyt ollaan niinku jo näytösviikolla. Mä oon tässä aamulla vähän tehnyt opintoja. Mä oon semmosella kirjakielen historiakurssilla, missä on luentoja, millä voisi käydä, mutta mä henkilökohtaisesti en niinku osannut niistä luennoista niin paljon irti, niin mä teen aina kotona. Luentodiojen perusteella muistiinpanot ja tehtävät, niin aloin nyt niitä tekemään, on vähän myöhässä. Ja sitten mulla on tänään, pitäisi olla kokous tässä Siltakadulla keskustassa. Ja sitten sen lisäksi, niin illalla tosissaan vikat harkat. Ja nyt mulla on erikoisuutena, että on 2 tunnin harkat mun molempien ryhmien kanssa. Mä oon siis tällä kaudella opettanut Showkids alkeisjatkoa, jotka on, olisiko ne 10-11-vuotiaita. Ja sitten show keskitaso ykköstä, ketkä on niinku yläkouluikäisiä, kohta lukioon varmaan osa siirtyykin, tai omikseen. Ja niillä on ollut 2 kertaa viikossa tunnit. Ja mä en tällä syyskaudella ole itse siis käynyt treenaamassa kenenkään muiden mun opettajakollegojen tunneilla. Ihan vaan sen takia, että mulla on koulussa, tai koulu on semmosessa vaiheessa, että mulla on alkanut nyt se loppupuristaminen kaikkien kurssien osalta ja gradun osalta ja muuta, niin pakko on priorisoida ja laittaa ajatuksia kouluun. Mistä johtuukin sit myös se, että tää on mun viimeiset näytökset Cat Peoplella opettajana. Kesän jälkeen me pidettiin pientä palaveria tanssikoulun rehtorin Elinan kanssa siitä, että minkälainen tilanne mulla tällä hetkellä on näiden opintojen kanssa. Ja sit yhteisymmärryksessä tultiin siihen päätökseen, että on parempi, että mä jättäydyn tanssikoulun hommista, tanssin opettajan työstä pois nyt joulun jälkeen, koska yksinkertaisesti mun on laitettava mun kaikki energia, aika ja ajatus näihin opintoihin. Sen takia mä oon Joensuuhun tullut. Ja kuitenkin mä opiskelen jo 7 vuotta. Se on aika pitkä aika. Silloin kun mä kerroin oppilaille, niin silloin tuli haikeutta ja osa oppilaista ei osannut odottaa sitä, että se tulee jo nytten, että mä lopetan. Osa on tanssinut mun kanssa koko sen ajan, kun mä oon ollut tuolla opettamassa, mikä on aika pitkä aika, se on 3,5 vuotta. Mutta johtuen siitä, että mulla on ollut semmoinen olo tässä syksyllä, etenkin nytten näytöksiä lähestyessä, että aika loppuu kesken, niin mä en ole ehtinyt yhtään herkistelemään tai tuntemaan haikeutta siitä, että nämä työt loppuu ja mun opetus loppuu. Saa nähdä, varmaan näytöksissä tulee se viimeistään. Voin olla hyvin emotionaalinen. Mutta vaikka mä lopetan työt Cat Peoplella nyt joulukuuhun, että mulla ei enää jatku omat ryhmät siellä, mä en tiedä, että otanko mä keväälle tunteja, että meenkö mä itse sitten treenaamaan sinne, vai pidänkö ihan tanssista selkeästi sellaista taukoa, koska sekin, se tekee oikeasti tosi hyvää. Mulla ei ole ollut mun, kun mä aloitin 10-vuotiaana tanssin, niin mulla on ollut 1 vuosi, että mä en ole tanssinut.
Ja mä oon kuitenkin nyt 26. Tauko ei tee ikinä pahaa. Ja mä uskon täysin siihen, että tanssi on yksi semmoinen harrastus, mikä kantaa ja jatkuu läpi elämän. Että vaikka mä nyt lopetan opettamisen täällä, niin se ei silti tarkoita, että se tekisi musta jotenkin vähemmän tanssijaa tai tanssin harrastajaa tai muuta. Mutta mielenkiinnolla odotan sitä, että mitä tässä tulevan kevään aikana tapahtuu ja miten asiat etenee. Mutta nyt pitää mennä vielä päivä kerrallaan, koska näytös on tulossa. Mä unohdin ihan kokonaan. Siis ehkä johtuu siitä, että on niin nopeasti tullut joulu, että mä en avannut mun joulukalenteria vielä. Gotta open it. There is the number three out there. There's a store. Voi ei, miten mä saan tän pois täältä? Noniin, se oli struggle. Sieltä tuli tähti. Ja tiuhti ja viuhti. Täältä tulee aina täältä suklaan takaa joku tämmönen kuva, mikä on aivan ihanaa, koska normaalisti on ollut vaan toi muovi näissä suklaakalentereissa. Pienenä meillä ei ikinä ollut, tai saattoi meillä joskus olla semmonen äitin itse tekemä suklaakalenteri. Mut meillä oli aina semmosia kalentereita, mistä tuli kuvia. Ja parhaat kalenterit oli niitä, missä kun sulla on se päällä se maisema tai joku tämmönen kuva, kun sä avaat luukun, niin se kuva ikään kuin täyttyy. Ne oli aivan parhaita, koska sit aina tuli se jännitys tai vähän voi arvailla, että mitä tulee seuraavasta, miten kuva täyttyy seuraavaksi. Onpas likainen muki. Huomaa, että mulla niinku ajatukset on tosi silleen, että kun yrittää keskittyä opiskeluun, niin mulla kärsii vähän toi ajatuksen juoksu muissa asioissa. Se olikin se meidän tämän päivän kokous peruttu jo aikoja sitten. Onneksi kysyin äsken, että onhan se tänään. Ei ole, joten... Tää on tehnyt koulujuttuja ja söin. Mutta voi maanantait. Siis mulla on nyt ollut ihan sika. Excuse me. Mä en ole laittanut teitä kyllä tänään päälle. Sen lisäksi silloin kun mä ostin noi Halloweeniksi, mä en tiennyt, että noissa on noita välkkyviä valoasetuksia. Mut näköjään tuossa on joku ajastin, että ne menee itekseen päälle. What? Ei varmaa oo. Ei tässä lue mitään. Niin, mutta siis olin sanomassa ennen kuin huomioni kiinnittyi muualle, että nyt on kyllä, siis vaikka mulla on nopeasti aika mennyt marraskuussa, niin maanantait on ihan sikavaikeita päiviä. Mä en tiedä mikä näissä on. Niin kun, ei, mä en viikonloppuisin oikeesti tee mitään semmoista ihmeellistä, että maanantait olisi jotenkin ekstra vaikeita arkeen palaamispäiviä. Mutta mulla on ollut ihan sairaan hankalaa tehdä maanantaisin jotain järellistä. Siis mä oon nytkin niinku, mä oon tunnin ollut tyyleen tekemättä yhtään mitään kunnollista, vaikka pitäisi tehdä. Ehkä mä teen nyt vaan kotitöitä, että mä saan jotain aikaiseksi, koska... Ilta alkaa pimenemään tässä varttia vala kolme. Ja mä nytten vähän reipastuin, siivoilin ja muuta. Ja sitten aloin miettimään tän illan noita 2 tunnin treenejä, koska siis... Mulla kävi tosi tosi ikävästi viime viikolla mun show kidseistä, niin yksi oli loukannut
käteensä ja ei pysty osallistumaan näytökseen. Ja mä sain siis viime viikolla treeneissä tietää siitä. Ja sitten meillä meni treenit siihen, että meidän piti niin kuin ryhmän kanssa miettiä, että miten me korjataan niin kuin paikat. Ja sitten tällä tytöllä oli tosi paljon niin kuin semmoisia solistisia osuuksia ja semmoisia, niin meni niin kuin sit siihen aikaa ja se oli tosi harmi niin kuin hänelle, että hän ei pääse näytökseen. Niin eilen mulle soitti toinen äiti ja kertoi, että samasta ryhmästä hänen tyttönsä on murtanut ranteensa eikä pysty osallistumaan näytökseen. Noi on semmoisia asioita, ne loukkaantumiset, että niille ei voi mitään. Mut miten toi on mahdollista? Ja sit sattui totta kai niin, että myös tällä tytöllä on semmoisia solistisia osuuksia tässä kappaleessa. Niin nyt mä jouduin tänään vielä, eli siis samalla viikolla kun meillä on näytökset, niin muokkaamaan sitä koreografiaa niiden lasten kanssa. Ja siis tää voi kuulostaa tosi pieneltä, niin kuin, että eihän se ole iso asia ja muuta. Mutta mitä enemmän tommosia epävarmuustekijöitä ja tommosia vaihtuvuuksia tapahtuu lähempänä näytöstä, niin sitä todennäköisemmin sinne lavalle mennään paljon epävarmempina. Ja mun homma on saada lapset sinne lavalle ja oppilaat sinne lavalle mahdollisimman itsevarmoina siitä, että mitä ne tekee, jotta ne voi keskittyä siihen olennaiseen, kaiken sen jännityksen kanssa. Ja mua harmittaa niin paljon näiden molempien puolesta, että kun ne ei pääse nyt osallistumaan tuohon näytökseen. Mutta sitten mulla on myös samalla semmoinen olo, että mä joudun nyt vielä puristamaan, vielä ihan loppuun asti nitistämään treeneissä ton ryhmän kanssa, että me saadaan se näytösbiisi kasaan. Se on siis valmis, mutta nythän siihen tulee taas muutama muuttuja lisää. Oletteko koskaan ollut kipeänä tai loukkaantuneena syrjässä näytöksestä? Muistatteko, että olisitte olleet? Mulla itse asiassa Cat Peoplein aikana tapahtunut kerran. Mulla kylki oli tosi kipeänä ja silloin mä jouduin olemaan sivussa näytöksestä ja se oli kyllä tiukka paikka. Jätän siitä näytöspäivän vlogeista linkin tähän ylös, jos haluatte katsoa. Oma tapani käsitellä sitä asiaa oli semmonen, että toivottavasti en pilaa kenenkään muun tunnelmaa. Se oli opettajan duuni siinä. Let's go. Täällä on niin ihanaa, kun on lunta. Täällä on niin paljon valosampaa. Mä rakastan, kun illat pimenee ja sit katuvalot syttyy, niin täällä on jotenkin niin ihanaa ja tunnelmallista. Jopa mun hiukset näyttää tämmöseltä puskolta. Tää on hyvä se oppilas, kenen kyydillä mä meen, niin mä en tunnista siis niitten porukoitten autoa. Kuka toi? Olisikohan toi? Katsotaan, enkä mä löydy se. Nyt ollaan Kaltimolla. Ja tässä on hyvin aikaa valmistautua kauden vikojen treeneihin. Ota viimeiset kukkarista, niin päästään aloittamaan. Ei ole väliä, jos ne meikit on ihan justiin. Eli tervetuloa kaikki tämän kauden viimeisiin treeneihin ennen näytöstä. Ja aloitetaan meitä pari vuoria sitten. Esitelkää itsemme, koska kaikki ei tunne kaikkia, niin reippaasti käsi ylös, kun huudetaan oma nimi. Nella ja Mia. Jonna. Ja Unna. Ja Leena. Terve, minä olen Leena. Yeah.
Jos multa olisi 3 tuntia sitten kysytty, että minkälaiset treenit luulet, että tulee, niin näitä en olisi odottanut. Kahden tunnin treeni rupeama, vaikka ei ole enää niin kuin mitään uutta opetettavaa, niin on jo etukäteen niin kuin tosi raskas prosessi ajatella ja suunnitella. Mä tsemppasin itteeni tosi paljon heti alkuun, että me saatiin tämän toisen ryhmän kanssa, missä oli nämä 2 pois jäänyttä tanssia, niin saatiin sen ryhmän kanssa käytyä ne kaikki muutokset läpi. Ja se meni tosi hyvin. Mutta sitten tässä loppupuolella, niin toisesta ryhmästä yhdellä tanssijalla meni polvi. Siis tällä toisen ryhmällä yhdellä tanssijalla meni polvi ja se kävi niinku pois. Ymmärtääkseni niin kuin hänen puheestaan, että se kävi pois paikoiltaan. Ja niin kuin todennäköisyys on, että sekään ei pystynyt osallistumaan näytökseen. Ja mulla ei ole enää treeniaikaa korjata sitä toista biisiä. Mä oon niin loppu. Mä oon niin väsynyt. Mut siis mä en ehtinyt yhtään niin kuin kiittämään oppilaita. Mä en ehtinyt fiilistelemaan niiden kanssa. Mä en ehtinyt etenkään niiden showkitsien kanssa. Mulla on vielä KT1 kanssa, mulla on vielä 1 tunti. Mut mä en ehtinyt showkitseille sanomaan yhtään mitään. Rehellisesti nämä harkat ei loppunut niin kuin mä olisin halunnut niiden loppuvan. Ja mua harmittaa se tosi paljon. Mutta samalla kylmän viileästi mun on todettava, että joo, me saatiin tehtyä kuitenkin hyvät näytöstä edeltävä olevat harkat, että niin kun ne on valmiina ne oppilaat, kun ne menee lavalle. Sen mä tiedän. Se toinen ryhmä mua huolettaa, että jos ja kun tää jää nyt tää polvensa telonut poikkeen, niin se oli ihan kauhea. Siis se harmituksen määrä, loukkaantumisille ei voi mitään, niitä voi yrittää ennaltaehkäistä ja muuta, mutta niille ei voi mitään. Ja siis se on etenkin niin kuin nyt jotenkin noiden lasten ja nuorten kohdalla, niin mä en voi sanoin kuvailla, miten musertavaa sen surun kohtaaminen niin kuin opettajanakin on. Mulla on niin paha mieli niiden kaikkien 3 puolesta, että siinä tilanteessa esimerkiksi mun oli tosi, tosi vaikea olla niin kuin yrittää tsempata ja pystyä kannustamaan, koska se on niin lähellä se, että miltä se tuntuu, että kun ei pääse näytökseen loukkaantumisen takia tai muuta. No, kyllähän tästä vähän emotionaalinen näköjään saatiin. Mutta semmoiset oli viimeiset treenit showkidsien kanssa. Voi pojat. Sun pitää nyt piristää mua. Mulla oli Raffi-ilta. It's your duty! Do your job! No! Joo, mutta vaikka oli Raffi-ilta,
Niin. Tanssin opetukset on nyt oikeesti jo ehtoopuolella. Ja varmaan vedetään vaan iltapalat nassuun ja katsellaan jotain. Mitä katsotaan? Mä kysyin sulta uudestaan, koska kaksi edellistä vastausta oli painokelvotonta. Mitä me katsotaan? Pokemoni. Oikeesti, voitais kattoakin. Me katsottiin Laurinan kanssa niitä Netflixistä. Joten iltapalaa, suihkua, pokemoneja. Zombipeliä! Ja zombipeliä. Jos sä olisit Pokemon, niin mikä Pokemon sä olisit muuten? Snorlax. Snorlax. Mikä mä oon? Ja. Mikä mä oon? Pipikatsi. Ei todellakaan. Miau. Mut miauhan on paras Pokemon, koska se ei puhuu. Se, Koffin. Löytyi. Koffin on ihan turha. Joo, mutta... Jos mietitte, miltä Koffin haisee, niin... Hei! Lopeta! Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Ja vaikka tässä oli kyllä aikamoista draaman kaarta tässä vlogissa, niin viikonloppuna näytökset. Perjantaina meillä on roudausta, joten 3 vlogia tulee tänä viikonloppuna kuvattua. Ei varmasti kyllä editoitua, joten nähdään ensi viikolla viimeistään. Hei hei! Sano hei hei! Moikka! Mua!